aikanaan olen alkanut yrittäjäksi ja silloin luonnollisesti tuli kirjanpitäjälle tarve. Sitä kautta sain sitten tiedon Econiasta. Econia on auttanut isoissa haasteissa, kuten liiketilan ostamiseen liittyvissä asioissa, verotusasioissa. Ennen sähköistä kirjanpitoa talouden hoitaminen oli aikaa vievää ja stressaavaa pienen lapsen äidille ja kiireiselle yrittäjälle. Yhteyshenkilöni tiesi tilanteeni hyvin ja osasi opastaa äitiysloman vaikutuksesta yrityksen toimintaan ja ehdotti siirtymistä sähköiseen kirjanpitoon. Suurin etu on, että voin hoitaa taloushallinnon asioita paikasta ja ajasta riippumatta. Kännykkäsovellus on helpottanut taloudenhoitoa. Sovellukseen on helppo liittää kuitteja, joita tulee yrityksessämme viikoittain. Hyvä yhteistyö koostuu luottamuksesta, molemminpuolisesta kunnioituksesta ja selkeästä kommunikoinnista. Asiat hoidetaan sovitusti ja aikataulujen puitteissa. Olen tyytyväinen Econian palveluihin ja yhteistyömme jatkuu tulevaisuudessakin.